No niin, ja nyt valmistamme Rikulle, joka istuu tuolla, jonkunlaisen shotin. Mutta mitä sinne tulee? Se selviää tuolla pikaa. Laitetaan tästä erilaisia aineita sinne. Jotain löydämme kyllä varmasti. Lasihan on oikea. No näin se homma etenee. Varmasti tykkää. Paha, sanoisin. Mitäs täältä? Tämähän on tällä kertaa hieman poikkeava totuttuun verrattuna, koska tämä ei sisällä ollenkaan viskiä, kuten näitte, ei myöskään rommia. Voinko pyytää paikalle itse Rikun? No sieltä hän istuukin, tulee tänne kova vauhti. Ilmiö on jo sellainen, että huhhuh, mihinkä tässä on ruvettukaan. Mutta nyt tähän väliin täytyy sanoa, että shotti ei olekaan ehkä niin vahva kuin on luultu. Tässä kun on nimittäin ainesosa, missä ei ole alkoholia ollenkaan. Värikin on iloinen. Suorastaan reippaan kirpeän vihreä. Tykkään tämän trendin väristä. Kannattaa käydä istumaan siihen, ettei käy vahinkoa. Niin joo. Tämä saattaa olla niin vahvaa minulle. Ei se vahvaa ole, koska siellä ei ole alkoholia paljon. Tässä on jonkinlainen verkkomainen kalvo tämän trinkin pinnalla. Verkkomainen kalvo. Höpö, höpö. Mutta jos minä vähän seikkaan persettäni ja trinkkiä. Jaha. Ja sitten maistakaamme. Nussi se kaatio. Eli maistamme se kaatio. Okei. Okay. Arveluttaako hieman? Mutta viimeksi sanoit, että kaikkea pitää kokeilla. Paitsi ei. Kunhan ei sokeeksi tule. Kunhan ei sukurutsauksia tai minkään tämmöisiä. Tässä ei ole ollenkaan kyse siitä. No niin. Ja Italiakin on läsnä. Italia on läsnä. Vain menee alas. Menee, menee. Sen kuin näkisi. Kippis. Ja haluan katsoa kameraan, kun olet juonut sen. Haluan taltioida sen, ettei irvistystä tule. No, miltäs maistuu? Mitä kommenttia? Jos ei nyt promille en nousu, joo on kumma. Oksettaako? Ei. Selvä. No, miten? En vittu varmaan oksin, no niin. Ja Riku häviää johonkin. Shotti taisi olla hyvä.
Mä Riku analysoi tämän shotin. Anteeksi, olin hieman huonossa kunnossa tämän shotin jälkeen. Olin kykymätön. Analys. Shotti oli täyteläinen elämys. Ravitsiko se? Ravitsi sekä sielua että mieltä. Oliko raikasta? No raikastakin oli. Siinä tuli koko tämän juomakirjan elämys kokonaan mieleeni. Selvä, kiitos. Kiitos.